Mari Tironiimi tästä, terve. Otettiin hiukan videopätkää tuosta mun kisaviikonlopusta. Ajateltiin, että ehkä te Fitness TVn katsojat haluaisitte nähdä, mitä muuta kisaviikonloppuun kuuluu kuin pelkkää lavalla pyörimistä. Perjantai-aamu alkoikin melko varhain, aika kuivalla aamupuurolla. 7:30 aikaa mun huoltaja Tarja tuli paikan päälle pensselin kanssa sutimaan maalia vähän pintaan. Kuka toi jo? Kun maalin kanssa oli läträtty, niin Mirja tuli laittamaan mun kynnet nätiksi. Eihän noi kynnet siellä lavalta oikein minnekään näy, mutta tuonne sellaisen pienen kivan silauksen lopputulokseen. Sitten tulikin aika pakata auto. Takakontti täyttyikin meikäläisiä eväistä ja herkuista aika hyvinkin pitkälti. Siihen lisäksi sitten tuli tietysti kaikkeen kisa-asut, kisakengät, vähän jumppamattoa ja kaikenlaista muuta peliä ja vehjettä. Tässä kohtaa pysähdyttiinkin sitten vähän syömään. Hiilareista tyhjää kroppaa on tankattu tuossa jo muutama päivä. Ja tässä mä näköjään vedänkin sitten tämmöistä riisikakkua ja pilttiä meikäläisen herkkua. Nami. Nyt ollaan sitten nokka kohti Helsinkiä. Helsingissä meillä ei ollutkaan minkäänlaista ongelmaa löytää hotellia. Oli niin osaava kuski ja etenkin kartturi. Oltiin sen verran ajoissa Helsingissä, että kerkesin hotellihuoneessa vielä vähän ottaa lepoa ja jalat taivasta kohti. Tuossa matkan varrella, vaikka se nyt ei pitkä ole, niin vähän toi hiilareiden tankkaaminen saattaa kerätä nestettä jalkoihin. Tässä sitä sitten ollaankin jo Helsingin kulttuuritalolla menossa kilpailijakokoukseen. Kokouksessa käydään läpi kaikki kisapäivän aikataulut ja ohjelmat sekä tarkistetaan, että kisa-asut on säännönmukaiset. Bodyfitnessen tytöt pääsee myöskin mitattavaksi ja näin varmistetaan, että kaikki on ilmoittautuneet oikeaan sarjaan. Tuolla kokouksessa me saadaan myös sitten nuo kilpailijanumerot. Tästä taas maalataan. Tässä on varmaan joku 6. kerros menossa. Tiedän, että jotkut joutuu laittamaan sitä lähemmäs 10 kerrosta. Kisaverin tarkoitushan on lähinnä parantaa lihaserottuvuuden näkymistä siellä lavalla, koska ne valot on niin kovat, niin jos ei väriä ole pinnassa, helposti iho heijastaa sitten takaisinpäin. Sitten kun on maalattu, niin vähän hiusten kuivailla kuivatetaan, niin vähän nopeammin päästään tässä asiassa taas eteenpäin. Tarjolla taisi hiukan jännittää tuo maalaamisprojekti. Kisa-aamuna heräsin ehkä hiukan vastentahtoisesti tuohon aamuun. Nukuin kyllä hyvin, mutta herääminen oli tuskaa. Mä en jaksa nousta. Pika suihkuun aamupalaan ja maalikerroksen jälkeen pääsinkin sitten mun kampaajameikkaajani Riikka Hietalan käsittelyyn. Olin kyllä kaikin puolin tosi tyytyväinen tuohon lopputulokseen, että Riikka teki nättiä jälkiä. Lopulta kaikki olikin sitten irtoripsiä myöten pulkassa. Tämä oli kyllä paras hetki varmaan koko viikonlopussa. Aamulla 8 aikaa mun vanhemmat, pikkusisko ja mun täti ihan yllättäen hiippaili tuosta hotellihuoneen ovesta sisälle ja meikäläinenhän tietysti pillahti itkuun. Tämä oli siinä mielessä totaalinen yllätys, että mä en ikinä koskaan milloinkaan olisi voinut kuvitella, että isä ja äiti lähtee katselemaan näitä kisoja. Aikaisemmin on kyllä pikkusisko ollut mukana. Ja
Tässä on sitten viimeinen ateria ennen kisoja. Eli tuossa nyt ollaan jo useampi päivä tosiaan tankattu tätä hiilaria ja vettä on sitten, ollaan juomatta useampia tunteja ennen tuota H-hetkeä. Ja tuota vettä vältetään sen takia, että vältetään tuon nesteen kertyminen. Nyt ollaankin sitten jo tuolla takahuoneessa vähän pumppailemassa ja lämmittelemässä. Tämmöisellä kevyellä pumppailulla saadaan tuo lihasten pyöreys esille kisaa varten. Tässä kohtaa alkaa jo pikkuhiljaa jänskettää, sillä minuutit vähenee ja lavalle astuminen lähenee. Jahas, nyt ollaankin sitten lavalla. Tuntuu muuten aika hassulta katsella itteensä tuolta. Mun sarjassahan oli 21 kilpailijaa ja koska kisaan voi mahtua vain 15 kisaajaa, niin sen takia sitten tehtiin ensin tommonen niin sanottu eliminaatiokierros. Sen eliminaatiokierroksen jälkeen sitten varsinainen kisa alkoi 15 tytön voimin. Ja tässähän onkin todella hyvä vertailu. Vasemmassa reunassa on kolmoseksi tullut Petra Korkiakangas. Ja hänen vieressään seisoo Eeva Lindeen. Sitten tuossa keskellä on kilpailu voittanut Hilkka Pietilä. Ja sitten meikäläinen tärisee tuossa oikealla toisena. Ihan oikeassa reunassa oleva kaunistyttö on Tampereelta kotoisin oleva Johanna Siili. Tää oli Johannalle ensimmäinen kisa. Nyt ollaankin sitten jo toisella kierroksella ja tässä kohtaa noi bikinit on heitetty narikkaa ja vetästy uimapuku päälle. Noi uimapuput on tosi kauniita ja suunnittelijoilla onkin varmaan mennyt useampia tunteja niiden suunnittelussa ja toteutuksessa. Harmi vaan, ettei noista bling-blingeistä tuu pisteitä. Itse olenkin teettänyt nuo pukuni ammattilaisena ja kaikki puvut on Stella Spejan käsialaa, mitä terkkuja vaan sinne Jannelle ja Jonnalle. No niin, tässä sitä ollaan sitten finaalissa. Ne kyllä hymyilyttää. Tuomaristo pyöräytteli meitä siinä hetken aikaa vielä ympäriinsä ennen kuin jakoivat pisteensä ja mulla kyllä vähän siellä menikin jo sitten pääsekasi, että ei enää osannutkaan omalle paikalleen sitten tuon pyörittelyn jälkeen, että pikkusen oli numerojärjestys hukassa. Tee se mitään. Tuossa hetkestä olin kyllä aika onnellinen, täytyy sanoa. En osannut ajatella ollenkaan, että mikä voisi olla lopputulos ja mitä vähemmäksi porukka kävi siinä line-upissa, kun palkintoja jaettiin, niin sitä korkeammalle fiilis nousi. Tässä varmaan sydän hakkasi ehkä 200, kun jäätiin Hilkan kanssa 200. Tietysti vähän jänskätti, että mitenköhän tässä mahtaa käydä ja fiilis oli kyllä aivan loistava. Hienoja hetkiä, ihania muistoja. Toinen sija oli mulle kuin voitto. Tästä olikin sitten hyvä lähteä syömään.